Tämä seuraava kuvaus tai tilanne on sitten seuraavanlainen. Riidellään parhaasta istumapaikasta. Huuto on molemmin puolista ja käsirusy on jo alkanut. Sitten siinä voisi tehdä tämmöisen etukäteen, näyttää tämmöisen etukäteen tehdyn kortin, missä lukee Zapadabadu, aikalisä, pelipoikki. Ja jos ehtii siinä, niin sanoa, että hengitä syvään. Sitten aikuinen voi tosiaan tehdä sanoa sitten sillä siinä vaikka, että Zapadabadu, nyt otan Oskarin komean käden ja vien sinut toiseen huoneeseen. Otan jäitä mukaan, vähän niin kuin huumoria tähän mukaan. Ja tossa heitän niitä Artullekin. Ja koko aika tämmöinen rauhallinen, lempeä ääni ja ilme. Ja pistää siihen huumoria mukaan sitten. Step 3. Autan nimeämään tunteet ja sallin ne. Elikkä näin, sano esimerkiksi. Nyt teitä vihastuttaa, ymmärrän sen. Ei ihme, sitä sattuu. Lasketaan nyt 10, hengittäkää syvään. Aluksi luodaan keskustelun pohjaksi positiivinen vire. Sitten kun on rauhoituttu, että ei ihan heti kannata. Sitten kun on rauhoittunut kunnolla, niin tähän voi aikuinen sanoa, että Oskar, sulla on taito puhua. Arttu, sä olet mielettömän nopea joka asiassa. Uskon, että nekin taidot auttavat sopuratkaisuun. Selvittäkää keskenään asia. Uskon, että teillä on taitoa siihen. Eli tässä nyt on jo sitten vähintään 10-vuotias ja sitä vanhemmat kysymyksessä, että voi jo itse keksiä tähän tätä sopuratkaisua. Step 5. Anteeksi pyydetään, kun on tuntenut tehneensä väärin. Siitä tulee hyvä olo itsellekin. Lapsi oppii taidon, kun kuulee, että vanhemmat, jos riitelee, niin ne pyytää toiselta anteeksi. Step 6. Sovittelu. Huomioidaan toista jollain tavalla. Esimerkiksi karkkia antaa tai sitten hierontaa tai joku palvelus. Siinä oli semmoinen tilanne, eli tässä oli lämpöä, rauhaa, huumoria ja rakkautta.